huomenta. Nyt ollaan FT Huntissa. Elikkä eilisen iltana hyvinkin myöhään julkaistiin muutama geokätkö ja nyt aamulla kun heräsin, kattelin, että siellä ei ole ketään käynyt tai kukaan ei ole lokannut kätköä löydetyksi vielä. Niin heräs ajatus sitten lähteä FTF Huntiin. Eli pyrkiä olemaan ensimmäinen kätköilijä, joka kätkön löytää ja saa lokattua oman merkin. Huntissa olla. Eli nyt katsellaan. Täällä ketään hiihtäjiä, jotka vois olla myös Huntissa. Kyllä siellä oli jo yksi logimerkintä, katoin tosta kännykällä, mutta mutta kaikissa ei ole. Vielä on toivoa. Suurin piirtein tonne lähettä. Siinäpä on kätköilijällä ollut kiire, kun muistaa. Semmosta se on tää First of Fight johtajat. Vaan pitää ensimmäisenä piästä. Keinolla millä hyvänsä. Kova on ollut First of Fight nälkä tällä porukalla, joka on lähtenyt jäälle kävelee ja vaikka on noin pirusti vettä. Ilman suksia, ilman lumikenkiä, niin sitä pitää vaan piästä kohteissa. Alright, seuraava kohde on jossakin tuolla. No niin, nyt ollaan näillä eilisiltana julkaistulla uusilla kätköillä. Ja niinhän siinä kävi, että näin talvella, kun nämä jäljet jää näin hyvin näkyiselle, niin tännehän oli hiihdetty ja kävelty jo tänne kätkölle. Ja kätköpurkkia minä en näytä teille, ettei paljastu tuo kätkö, mutta jos tänne ei olisi jälkiä, niin näin siinä kävisi, että otettaisiin lokivihko kätteen ja katsotaan, että pikaari on meidän lähiseudun mies laittanut tämän kätkön. Ja aamulla 7:00 täällä on ensimmäinen käynyt, että nyt jää titteli saamatta, mutta ei se mitään. Joskus käy näin, että saatetaan 100 kilometriä ajaa yhden kätkön takia, että oltaisiin siellä ensimmäisenä ja sitten huomataankin, että huppista heijaa, siinä onkin muutama minuutti ennen käynyt joku, että jäi palakinto saamatta, mutta tämmöstä tää on. Joo, laitetaan kirja purkkiin ja jatketaan sitten tuonne jonnekin tuohon suuntaan. Siellä pitäisi vielä olla yksi.